Miettikää, että Suomessa rikottiin uusi ennätys kaiken sen jälkeen, mitä tämä maa on joutunut jo kokkeen. 38% raiskauksista epäiltynä tekijänä oli Tilastokeskuksen uusimman selvityksen perusteella ulkomaalainen. Tämän pitäisi pysäyttää meistä jokaisen viimeistään nyt. Ulkomaalaisten määrä on nimittäin 5% Suomessa asuvista, mutta seksuaalirikoksissa epäilystä lähes 40% on ulkomaalaisia. Kukaan ei voi sanoa enää, että tämä olisi joku poikkeustappaus, koska vuonna 2016 lukema oli 29%, vuonna 2017 se oli 30%. Tämä menee ainoastaan pahempaan suuntaan koko ajan ja se menee niin kauan, kun suomalaiset ei välitä siitä, mitä tässä maassa tapahtuu meidän läheisimmille. Kun me katsotaan noita lukuja, niin pelkästään irakilaisten osuus on 10,8%. Ja sen jälkeen suurimmat kansallisuudet on järjestyksessä Afganistan, Iran ja Somalia. Ja se nyt on varmasti ihan itsestään selvää, että tällä mä en pyri puolustelleen yhdenkään suomalaisen tekemiä raiskauksia, koska ne on aivan yhtä hirveitä. Mutta sanotaan tämä nyt ääneen, koska joidenkin se pitää kuulla. Mutta se, että esimerkiksi kriminologian ja oikeuspolitiikan instituutin tutkimuksen mukaan Afrikassa ja Lähi-idässä syntyneillä miehillä on 17-kertainen rikollisuustaso verrattuna suomalaisiin, on vaan jotain niin käsittämätöntä. Ja se ei johdu mistään geeneistä, vaan siitä, että ihmiset on kasvanut erilaisessa kulttuurissa, jossa naisten asema on erilainen. Ja sitten Suomessa tämä asia on sivutettu aivan täysin, kun on päätetty, mistä maista on otettu ihmisiä tänne. Ja nämä voit nyt ihan mennä tuonne kommenttikenttään kirjoittamaan, että rasisti tai natsi tai ihan mikä ikinä saa sut tuntee hyvältä. Mä oon kuullut nämä syytökset jo niin monta kertaa, että ne ei enää tunnu missään. Kun meillä paljastui Oulussa vuonna 2018 seksuaalirikosvyyhti, jossa turvapaikanhakijat oli raiskannut nuoria tyttöjä, niin mä en enää ole voinut pidätellä itseäni, kun 10 ulkomaalaistaustasta miestä ottaa uhrikseen pikkutytön ja vielä vinkkaa toisille näistä, niin näet oikeastaan pysty halventamaan mua millään sanoilla, että lopettaisin puhumasta näistä asioista. Ja vaikka tulisi minkälaista sananvapaussakkoa tai jopa vankilaa, niin mä tuun jatkaan, sillä meidän esi-isät ei sen puolesta taistelu, että vuosisajan jälkeen Suomessa tulee maa, jossa kauppakeskukset on ihan tunnettuja paikkoja siitä, että siellä saalistetaan nuoria tyttöjä. Me perussuomalaiset jäätiin viime vaaleissa vaan 7000 äänen päähän pääministeripuolueeksi pääsystä. Ja demarit päätti ohittaa meidät toisiksi suurimpana puolueena täysin ja kirjoitti pienempien punavihreiden puolueiden kanssa Suomelle hallitusohjelman seuraavaksi 4 vuodeksi. Jotta perussuomalaisia ja meidän näkemyksiä ei tarvitsisi ottaa hallitukseen, demarit täytti vielä viimeisen hallituspuolueen paikan keskustalla, joka lähti toteuttamaan löysää maahanmuuttopolitiikkaa ja punavihreitä ilmastopolitiikkaa kaikkien aikojen pahimman vaalitappion jälkeen. Ja hyvät kansalaiset, keskustan alistuessa punavihreillä voimilla on eduskunnassa nyt absoluuttinen valta nämä kuluvaa 4 vuotta ennen seuraavia eduskuntavaaleja. Ja se ollaan huomattu. Esimerkiksi suomalaisuuden päivänä toivotetaan hallituksen puolesta Ramadania, ja vaikka maan rajat on ollut koronan vuoksi kiinni, niin silti halutaan hakea Kreikasta vaikka väkisin nuoria miehiä Suomeen. Tälle punavihreälle ja keskustan kannattelemalle politiikalle on vaihtoehto. Jos perussuomalaista olisi äänestetty Suomen suurin puolue, meillä olisi ollut useita muutoksia lainsäädäntöön maahanmuuttopolitiikan uudistamiseksi. Laittomasti maassa oleskeleville lisättäisiin säilöönottopaikkoja. Elintason perässä tulleille siirtolaisille kiristettäisiin kriteereitä sukulaisten Suomeen lennättämiseksi. Euroopan läpi tuleva humanitaarinen maahanmuutto Suomeen lopetettaisiin kokonaan, sillä auttaminen kriisialueiden lähellä pakolaisleireillä on moninkertaisesti tehokkaampaa ja apu kohdistuisi lapsiin, naisiin ja vanhuksiin. Myös kansalaisuuden kriteereitä tiukennettaisiin, sillä nyt irakilaisesta turvapaikanhakijasta voi tulla jo 4 vuodessa Suomen kansalainen. Ja tämähän on ihan järjetöntä, koska tuossa ajassa ei kukaan ihminen vielä integroi toisen maan kulttuurin. Ei myöskään integroituisi suomalainen mihinkään Lähi-idän maan kulttuuriin. Näistä
mikään ei tule toteutuun, ellei ihmiset herää tilanteen vakavuuteen. Suomi ansaitsee parempaa ja kansalaisten turvallisuutta parantavaa politiikkaa. Ja eniten sitä tarvii juuri nuo nuoret tytöt, jotka joutuu monikulttuurisuuden kokeilun alttarille. Kun 5% Suomessa olevista ihmistä tekee melkein 40% raiskauksista, niin tämä on jo niin iso tietoinen riskitekijä, että tämä ei voi enää painaa villasella, vaan Suomi tarvitsee täyden käännöksen epäonnistuneessa maahanmuuttopolitiikassa. Jos tämä asia on sunkin mielestä tärkeä, niin älä vaan scrollaa alaspäin ja katso seuraavaa päivitystä, vaan jaa tämä sanoma eteenpäin, sillä mä en pysty jokaisen kotiovelle mennä kertomaan, mutta nämä voit auttaa kertomalla kavereille ja sitä kautta he kertoo kavereille, kunnes me saadaan mielenmuutos Suomessa aikaiseksi. Jokainen voi tehdä oman osansa. Kiitos, jos haluat olla mukana.